Facebookilla. Sitten lisäksi on täällä 27 Mikko Lehmus, EPMMK Kawasaki, veikkaista on Etelä-Pohjanmaan moottorimieskerho. Sama kerho 28 Heikki Aukia Hondalla. 29 Marko Vähäpesola, alavaisuuden moottoripyöräilijät Kawasaki. Ja 30 Jukka Vähäpesola, alavaisuuden moottorikerho, moottoripyöräilijät Kawasaki. Ja nyt on tunnosta. Hyvin selvittiin tuosta ensimmäisestä kaarteesta ihan ehjin nahoin, mutta siellä on kyllä säpinää nyt tuolla rinteessä. Siellä vähän jo koetaan oikaistakin, mutta se ei paljon auta. Mutta numerosta ei saa selvä, onko se ykkönen? Ei, sehän se tietysti on. Ja saa Matikainen, voimme arvata sen kärjessä vanhalla rutiinilla. Hän oli tosiaankin monta vuotta A-sarjassa, palasi takaisin radoilta pois ja nyt tuntuu uudestaan ja aloittaa B-sarjassa ajansa. Paikka paikoin on A-stakin tuolla, kun ryppäitä on ulossa kuitenkin melkoisia monia siellä. Yksi Esa Matikainen on kärjessä. Sitten on 27 Mikko Lehmus, 20 Pasi Haataja, 15, 13, 6, 9. Kakkonen ohitti 25 tuosta noin oikaisemmalla tuon kurvin yhemmän tien kautta. Kärki on siis yksi Esa Matikainen, 20 Pasi Haataja Kainuun moottoriosta. Kolmantena 15 Tero Lehtoranta Rovaniemeltä. Sieltä Esa taas tulee ja hakee näkyy vähän tämän penkan reunia, mutta koittaa välttää tätä tehtyjä spooria ja jää vähän niin kuin kovemman kautta. Kolmantena, kuutona ja edelläänkin neljäntenä. 27 ohittanut, jäänyt tuosta niin, kuutonen meni edelleen, joo. Näin on mennyt. Kolmatoista ja 19 omalla paikallaan. Tässä on 8 kärjessä on tuossa nähty. 90 ja 30 on 11. Siinä menee Jussi Orhanen. 10 joukosta suurin piirtein on. Siinä on menossa Karikalajan niska. Tämä on kolmen kärki.
pitäisi tulla kuutoseen sitten seuraavana. On nyt 2.7 ajanut hänestä edelle. Jaha, siellä on kovaa kamppailua näiden kanssa. Siellä on kuutonen jossakin vähän lipannut. Eli Jussi Leipälä on vähän lillä ollut välillä Metsähallituksen puolella varmaankin. Tuo numero 9 on 9. Eli Miettinen on hyvässä kunnossa, mutta kyllä se vaatii myöskin kilpailijalta ja pyörältä hyvää kuntoa. Se ilmaista röykytystä se on tuo ajo tuossa. Karikin on varvattu tässä, 20 on nimittäin toisena, 15 on kolmantena, siinä on tiukka pari vielä tämä 20 ja 15, ennen kuin kisa on viety loppuun, niin se taistellaan kovasti mitalisijoista. 11 on myöskin varvattu, 6 on tämä, 2 meni edelle taas tapahtu ohitus tuossa. Matikainen ihan takaa sitten tää sitäkin ryhmää jo. Kyllähän on aivan selvästi paras tästä porukasta. Oi, mennäpä mennä nurin kuitenkin hänkin siellä. 22, 7 ja 15. Tasaiset pelit taas tällä kertaa. Ja siinä on yksi kierros. Mennään jäljellä Matikaisella. Niin se käy vähän muillekin, koska ajo ratkeaa kaikkien kohdalta sitten siinä vaiheessa. Nyt on 15 ne jäänyt tuossa, se on ohittamaan tai hitaampia ajajia ja niin käy sitten siellä. Noin, siihen loppuun. Ja jo 30 sekunnin taulu on ylhäällä. Kilpailunjohtaja Jorma Savu osaa sillä kyllä haistella melko katkerat luokat tuolla takana, mutta täytyy kestää se 35 sekuntia sillä. Ja niin, selvittiin jälleen ja Matikainen keräsi. Tukkeutunut mäkeen, mutta ei ole tietoa kuka hän oli. Sitten ajoi vähän ja ettei mennyt tuonne ihan rotkoon, mitä se meni. Matikainen.
Kähkösen edelleenkin. 27 Mikko Lehmosen nousut erittäin hyvin hän jäsi. 20 on kolmantena Pasi Häätä. Ja... Tämä on kilpailun vaikein osa, hän joutuu eniten ohittamaan tuolla edellä ajajansa. Pyörällään pystyyn siitä niin, ykkönen ajo taas edellä. Kaksi kierrosta jäljellä. Tuo oli 16, joka tuolla kaatui, eli Jari Vainion pää, eli tässä moottorikohdan sysutisessa. Tänne se 16 pääsi enää jatkamaan, näyttää siltä niin vaikealle tuo käynnistyminen tuolla. No eikäs mitään, siitä se lähti kääntämään. Tämä kultaisen jalkoihin vaan tuossa. Tämä on kovaa kaksinkamppailu, 6 ja 20. Tällä penkat oikein hajoaa, kun ne ajelee näitä reunoja siinä. Ja siinä on 21 vai? 21 jäi siihen Kari Isohätälä, ollut moottorikerhon Kawasaki-kuski. Viimeinen kierros sitten tässä kilpailussa. Takana on ruuhkaa, siellä on ohitettavia ja taka-ajajia. Ja niin on urakka täynnä Esa Matikaiselta. Näin tuli 2-1 sitten maaliin tuosta. Kolmas Tero Lehtoranta, RMK Kawasaki.